Miksi mä lähdin kaivokselta ja paljon mä sain palkkaa siellä, niin ihan eka mä haluan aloittaa sillä, että mä saan päivittäin paljon viestejä, missä jengi kertoo niiden työkokemusta ja kaikkea, että ne haluais myös jonkun työpaikan ausseista ja että mistä hakee ja kaikkea tollasta, niin mä en rekrytoi ihmisiä, niin mä valitettavasti auttaa tuossa, mutta mulla on täällä YouTubessa vanha video, missä mä kerron mun kokemukset, miten mä pääsin töihin ja vinkit, niin voitte katsoa myös sen. Niin. Mut joo, miksi mä lähdin, niin siinä on muutama eri syy. Ja ensinnäkin, kun mä olin ollut siellä vähän aikaa, se alkukuuma meni, niin mä huomasin, että mä en halua tehdä tätä loppuelämän, koska no, se on aika epäterveellistä. Mä olin litiumkaivoksella, niin siellä pölytti ihan kivasti ja se ei tuntunut ihan kivalta keuhkoissa se pöly, mutta joo. Ja sitten toinen syy, että mä tykkään tosi paljon kalastaa ja mä haluaisin jossakin vaiheessa tehdä mun harrastuksesta työn, niin sit mä ajattelin, että pitää vähän alkaa panostaa enemmän omaan juttuun, niin mä oon nyt alkanut tekemään vähän englanninkielistä kalastuskontenttia. Ja sitten kolmas, niin mä en oikein viihtynyt siinä viimeisimmässä firmassa ja sitten meillä loppui projekti tuossa keväällä, niin sitten mä ajattelin, että mä tuun kesäksi kotia, tai ainakin kesäksi ja syksyksi, koska siis se aina vetoaa tulla takaisin kotia kesäksi ja syksyksi, vaikka tuolla ulkomailla on ollut aika monta talvea. Paljon mä sain palkkaa, niin mä tein 2 swingiä, eli 2 viikkoa töitä, 1 viikko vapaalla. Niin, ja mä olin vakituinen, niin mun perus pohjapalkka oli $48. Ja se menee vähän silleen, että arkisin maanantaista perjantaihin ensimmäiset 8 tuntia, niin sulla on se peruspalkka. Sitten seuraavat 2 tuntia sulla on niinku 50%. Ja sitten viimeiset 2 tuntia sulla on tupla palkka. Sitten viikonloppuisin niin lauantai ekat 2 tuntia 50% ja sitten viimeiset 10 tuplapalkka. Ja sitten sunnuntai koko päivä tuplapalkka. Ja meillä ei maksettu, me tehtiin 12 tunnin päiviä, meillä ei maksettu koko 12 tuntia. Mun mielestä ne otti 20 minuuttia pois yhdestä ruokatauosta. Paljonko sitten yhdestä swingistä tienas, niin se oli siinä 11 000 paikkeilla ennen veroja. Ja verotushan tuolla menee silleen, että ekat 45 000, 15 pinnaa veroa ja sitten siitä ylöspäin niin sitten on 30 pinnaa. Mut joo, siinä oli mitä mulla oli tällä kertaa kerrottavana ja mä rupean tänne, niin kuin mä sanoin, tekee videota myös englanniksi kalastuksesta, niin jos kiinnostaa ja haluatte supporttaa, niin ottakaa kanava seuranta ja nähdään ensi kerralla.